No, hei kaikille ja tervetuloa seuraamaan Superlatauksen joulukalenterin 8. luukkua, joka on meidän toinen peliluukkumme. Ja tänään me pelataan pienellä porukalla tällaista Codenames-nimistä peliä. Mun nimi on Jenna ja mun mukana pelailuissa on Laura. Milja. Ivu. Ja tervetuloa katsomaan, mikä kaos tästä nyt syntyy. Onko se... Hyvä kaos. Minä ja Steve ollaan punaisessa tiimissä ja Milja ja Laura on sinisessä tiimissä ja punainen tiimi aloittaa. Eli kirjoita Oh no. vihje, että mitä sieltä voisi yhdistellä. Ja sitten pitää välttää, että se sana tai se sun vihje ei millään mene vaikka siihen mustaa sanaa, mikä siellä on. Ja jos arvaa väärin, niin menee toiselle tiimille vuoroon. Maa 2. Maa. Tämä on ihan kauheat, kun pitää miettiä, että näitä yksin ei saa apua. Ei ole toista operatiivia auttamassa, mutta tässä on aika selkeä maa. Voin mä hämätä sua. Niin voi, mutta älä hämää. Okei. Saturnus on planeetta. Hyvä. Venäjä on niinku maa, se on niinku selkeä. Sen mä niinku ottaisin tosta aika... Joo. Ei! Eiku me oltiin punainen. Mä muistan, että me oltiin sininen. Joo. Eiku siis. Jee! Hyvin menee. En mä tiedä, mä jotenkin oli silleen, että me ollaan niinku sininen tai vaikka mä sanoin, että me ollaan punainen. Se oli Välillä näkee punaisen värin, niin tulee silleen, että onko se väärin. Joo, sellainen punainen stop-väri. Tuli sellainen hirveä pelko, että nyt valitsin väärän. Ne on ne mun sinisilmät, jotka sokaisee niin. Mä en tiedä, uskallanko mä ottaa toista. Koska nyt me ollaan vasta alussa. Otetaan ihan chillisti. Niin ei ole mitään hätää. Annetaan muittenkin vähän arvailla. Joo, mä lopetan tähän. Alright. Oho. Ahaa. No minä tiedän jo täältä yhden. Tuolta. Ja no tossa on toinen. Ei ollut! Se oli kyllä ihan sika hyvä arvaus. Nyt tapahtui lapsus. Voi ei. Ei se mitään. No tuolla olisi ollut, nyt kun katson, niin vähän toisessa kohtaa yksi, niin sekin olisi ollut hyvä. Mutta tuli kyllä heti ninja mieleen kanssa, koska meidän ninjat on kyllä semmosia taitureita. Joo. Voit pitää sen sanan ensikierrokselle mielessä. Joo. Kylmä. Ahaa. Miksi tällä tietää? ei ole meidän koti? Kolmio. Meidän koti on kolmio ja se on aika kylmä, niin se on toi kolmio. Oh damn. Kyllä tosi pitkälle mietitte. Mä mietin asiat tosi pitkälle sitten, mutta mä yritän päästä nyt niinku Steven aivoihin, että mikä on kylmä. Halli voi olla kylmä. Kylmä päivä. Kyynel. Miksi mä oon näin hukassa? Mitä hittoa? Miksi mä hukkasin Antarktis? No sehän on tietystikin. Mä en tiedä mitä. Mä varmaan luin, että se lukee anarkisti, niin mä vaan niinku skippasin sen pois. Sitten mä katsoin, eikö se on Antarktis? Mä aloin miettiä, että varmaan sä oot lukenut sanan Se väärin. ihan varmana on. Mä olin, että ei nyt kyllä täällä jossain joku kylmä. No meillä on meillä on vissiin joku toinen sana, mikä liittyy maahan, mutta mä oon edelleen vähän sellainen, en uskalla ottaa mitään riskejä. Koska mun tuurilla osun sen mustaan, niin mä en ota riskejä. Mäpä heti tiedän. Oho! Tappava. Joo. 3. Siis nämä kaikkihan on tosi tappavia, jos oikein miettii. No mieti, kun joku säde iskee, niin sittenhän se on kuule. Jep. No alkuräjähdys. Joo, mä laitan nyt. Mä en tiedä näkyykö teille. Mulla näkyy, joo. Siinä näkyy, että sä oot niinku valinnut ne silleen, että sä mietit niitä. Tappava kyynel. Tikka. Lohikäärmäkin on kyllä aika tappava, mutta osa on kyllä kivoja. Mutta sitten jos tuohon liittyy vielä toi niinku superlataus, niin sitten se sana, jota mä aiemmin mietin, niin ei käykään.
No mä otan ainakin tuon alkuräjähdyksen tuolta jo. Eikö se ollut? Ei oo totta nyt, hei! Ei! No mut se oli se harmaa sana, että ei tuu pistettä niinku ei kummallekaan tiimille. Et periaatteessa se oli vaan niinku ohikierros. Joo, no Voi niin. ei. Mut alkuräjähdys on kyllä aika tappava. Kyllä siihen kuolee. No niin, Stiivu, hyviä vihjeitä sieltä nyt sitten. Luonto. Jos mä painan tosta, niin näkyykö se? Joo, tikka. Näkyy, joo. Juu, hyvä. Apina, sekin on aika luontosanaa. Tukki. Tukki löytyy luonnosta. Siinä on niinku mun 3 vaihtoehtoa, mutta toi tukki nyt ei niinku resonoi. Uskals mä ottaa ton tikan tosta? Se tuli mulle niinku ekana. Jes, hyvä. Sitten toi apina vähän resonoi. Mä oon niin nynny pelaamaan tätä. Mä en uskalla tehdä päätöksiä. Apina ne tai täytyy tehdä. Tukki. Mä haluan nyt ottaa 2. Sitten mä otan jonkun väärän. Mä otan sen mustan sanan sieltä. Musta sana tuo apina. Sitten. Tukki vai apina? Tukki. Tikka ja tukki. Se on aika hauskaa. Olisikin tikka ja tukki. Apua! Steve, otanko mä vielä yhden? Saanko mä kysyä? Mä vaan huudan täällä. Se ei siis meinaa hyvää. Sitten se onkin joku muu random, se on päivä. Hei, meillä on enää 5 sanaa jäljellä, niin jos en mä... Ota 1. Ahaa, ota 1. Tukki. Yes! Oho. Se oli tukki. Se sanoi enemmän. Mä lopetan. Kyllä tukki olisi hauska, mä vaan huudan taas, eiks oiskin? Oho. Mä olisin voinut ottaa 3, mutta en mä uskaltanut enää tuohon apinaan koskea. Eikä lähde nyt. Elokuva. Mä taidan tietää, mikä on teidän sanaa. Tai en anna mitään apua. On. Just se. Yes. Mutta mulla on edelleen ne tappavat siellä. Koska mä veikkaisin, että superlataus ja kohtaus oli ne, jotka liittyy yhteen. Ja nytten tappavia asioita on 3. Ja alkuräjähdys ei ollut yksi niistä. Joten ainakin se on veitsi. Yes! Yes. Upeeta. Entäs sitten säde ehkä. Ja moottori, jos siihen liittää sahan. Mutta toisaalta lusikallakin voi tappaa. Et ole. Kaikilla voi tappaa, jos tarpeeksi yrittää. Eiku hetkinen, täällä on vielä yksi elokuva. Apinakin voi tappaa. Niin, jos se on Etemon. Ei kannata ajatella liian kaukaa. Okei, mä otan ton säteen kuitenkin. Yes. Yes. Musiikki. No musiikkihan on aika selkeä, että se on konsertti. Konsertti. 3 jäljellä, mutta enempää ei musiikkiin liittyviä ollut. Mennään tällä. Satuhahmo. No lohikäärme, sieltä lähtee. Yes. Yes. Lasketaanko jokeri, koska niinku, se on elokuvahahmo kyllä. Ei kun sit se liittyy siihen elokuvaan. Joo, mä otan tän. Yes! Yes. Woo! Paitsi sit on 2 vielä. Arvaanko mä jonkun randomilla vielä? Mä en ole niihin antanut vihjeitä. No sitten mä en arvaa. En heitä edes randomilla. Katsotaan, onko Steve nyt keksinyt semmoisen superyhdyssannan. Arkiruoka. Mä mietin, että miettiiköhän Steve samaa kuin minä, koska mulle tuli tuosta kolmiosta mieleen kolmioleipä. Mutta mä en tiedä, onko se arkiruokaa. On se varmaan jollekin. Leipä on kyllä. Leipä. Täällä ei ole leipä, mutta se on kolmio. Nyt jos sä ajattelet kolmioleipä. Mä en tiedä, onko Steve ajatellut niin pitkälle, kun mulla tuli heti mieleen kolmioleipä. Lusikka. Se liittyy ruokaan. Se on niinku ruokasanaa. Mutta en mä tiedä, liittyykö se arkiruokaa. Mutta toisaalta se on ruokasanaa. Ei täällä oikein mikään muu halli.
Halli. Lue kaikki sanat. Aha, karri. Karri, niinku jos olisi kurry. Karri. Harri. Lasketaanko karri niinku karriksi? Seekka se lusikka. Lue kaikki sanat sivu. Ei sitä voi syödä, ei ole arkiruokaa. Saturnus ei ole arkiruokaa. Kolmio. Nappaanko mä sen kolmion tuolta nyt pois? Kolmioleipä. Jalkasieni. Eikö siis se oli kärpäs? Jalkasieni. Anteeksi, mutta Yhdyssanaa, 2 sanaa. Arkiruoka. Kolmioleipä. On se kolmioleipä. Ei! Ei ollut kolmioleipä. Ja mä luulin, että mä oon niin genius, kun mä keksin tämän sanan. Se on varmaan oikeasti ollut genius, mutta mä oon ollut niin tyhmä, että mä en ole tajunnut. Pitää keksiä joku hyvä sana. Pitää vielä muistaa mennä Lauran pään sisälle, että tajuuko hän. Mm. Koska näköjään en ole tarpeeksi Jennan pään sisällä, että se valitsee kolmio. treenikässäri. No sivu ainakin liittyy siihen. Olisiko treeni sitten niinku oma sanansa, vaikka se on tässä niinku yhdyssanana? Mutta mikä liittyy treeneihin? Jalkatyö. Ei kun se voisi olla toi päivä. Koska treenipäivä on ja siellä luetaan kässäriä, jossa on sivuja. Ainakin mä otan ton sivun. Joo, no niin. Kyllä mä sanoin, että se on tää päivä. Ei oo! Yes! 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 Ei. Eikö niin, että se arki oli se päivä? Joo. Joo. Eikä. Mä oon ihan Oi. hiljainen. Ota päivä pois. Ota se pois päiviltä. Palneetta. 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 Minä osaan kirjoittaa. Mutta olemme yhtä mieltä siitä, että planeetta on Saturnus. Hyvä. Mutta tiedätkö mitä? Mun on pakko vetää jololla se yksi, koska noin voittaa mutta seuraavalla. Arkiruoka oli 2 sanaa. Niin oli, arkiruoka oli 2 sanaa. Ei apua, arvatkaa mitään, mä oon tän karri ja lusikan. Ai molemmat. Vain yksi on oikein. Jompi kumpi. Tää on 50-50. Käytän 50-50, joka poistaa 2 varmasti väärää vastausta. No niin, nyt keskitytään. Arkiruoka. Onko se sitten sen, koska arki oli päivä, niin ruoka. Ruokaa syödään lusikalla. Koska jos se olisi karri, niin se olisi oikein kirjoitettu kurry. Se ei voi olla siis karri. Koska kuka kirjoittaa karrin karrina? Lusikka menee enemmän ruokaan. Pistänkö lusikkani tähän soppaan? Karri, lusikka, lusikkarri. Ei, on se ruoka. Ruokalusikka. Ei ollut! Yes! Ei Yes! ollut! Yes! No niin, nyt joku niin idiootti varma vihje mulle, jolla on tosi smooth brain. Kylmä. Ei tää ollut helppoa. Mulla on kylmät jalat nyt. Mutta se ei varmasti oo toi jalka. Ei kun kylmä halli. Eikö se ole joku... Eikö se on jäähalli? No on se kylmä. Voiko se olla kylmä? Kyllä, kyllä. Se on nyt tämä. Yes! Oi! Yes! Me oltiin niin lähellä. Karri. Karri. Huudan, se kirjoitetaan karri. Ei kirjoita kuin C-U-R-R-Y. Kurry. No, that's the English version. Se hämäs. Minä en tiennyt, että Okei. karri voidaan Wikipedia kirjoittaa. sanoo, että karri on nimi. Mitä? Wikipedia sanoo, että karri on suomalainen nimi. Niin on. Sen takia mä jäin liian siihen nimeen kiinni, mutta voi Joo. karri. Hei, kiva kun olitte katsomassa tämän päivän luukkua ja toivottavasti nautitte meidän ryhmän säätämisestä ja nähdään taas huomenna uuden luukun parissa. Hei hei! Hei!